Alko käymään vähän tylsäksi toi vanha järjestely, niin täällä makkarin puolella, niin päätinpä sitten perkele pistää kaikki päreiksi. Vedetään kaikki uusiksi. Sänky saa lähteä ja kaikki saa lähteä ja tai ei tää nyt lähde, mutta lähtee nyt ainakin ensin uusiksi, että on helpompi siirtää mööpeleitä paikasta toiseen. Mä en oikein ikinä tykännyt tästä järjestyksestä, tästä on nyt jo lähtenyt mun vähän kamaaksen takia täällä on niin aution näköistä. Yksi mikä tulee ole helvetin kiva projekti on tää kolikkopelin roudaaminen. Se meinaa painaa varmaan jotain. Mitäköhän tää on? Okei, kunhan tuolla takana ei lue. Mut se on varmaan joku parisataa kiloa varmaan, mitä tuo painaa. Tuo on ihan vitun painoa. Mun pitää keksiä joku, että millä mä saan sen. Siinä on kyllä renkaat takana, että jos kallistaa, vois katsoa vaikka jotain pahveja apuna. Joo, siinä on sänkypäreenä ja kaikki muutkin vähän heitetty hujan hajan. Vähän on kyllä ton näköistä, että saa nähdä, että toivottavasti tarmo riittää siivoon loppuun asti. Että ajattelin, mulla oli sänky oli tässä tilassa ja toi hyllä oli toisella seinällä, tuossa oli vähän muuta tavaraa. Mä ajattelin, jos mä ottaisin sängyn tuohon ikkunan alle ja noin siirtyisi kaikki vähän tuonne päin. Tai siis itse asiassa jopa tälle toiselle seinälle. Ja sitten nämä valkoiset kalusteet sinne ja kolikkopeli tuohon valkoisen lipaston kohdalle. Että saapi nähdä, tuleeko tästä mitään. Pakko se on itse asiassa jaksaa loppuun asti, kun sänkykin on päreenä. Että se pitää nyt ensin saada tuohon alle, että pääsee nukkumaan jollei mitään muuta. Tämmöstä. Ihan terapeuttista välillä pistää kaikki uusiksi, niin eipähän tule sitten ainakaan mieleen mitään. Tuossa oli muuten vitunmoiset skraidut seinässä jäänyt tuosta sängystä. Mä vähän tolulla yritin pestä sitä, kyllä sitä lähti ihan. Kyllä ne sitten lähti. Oli niinku seinä nussittu maalille niin sanotusti. Joo, kapea se on, mutta siinäkin on yhtä sun tuosta. Joo, ei sen kummempaa. Siinä sitä kamaa on, kun on tuotu pois täältä ja tuollakin on Joo, täytyy jatkaa.